No niin, ja tervetuloa taas seuraamaan Metropolin Paparazzi TV:tä. Ja meillä on täällä vieraana tänään ehkä Suomen tunnetuin ja ainakin puhutuin julkis, eli Johanna Tukiainen. Tervetuloa vaan. Kiitos. Mitäs kuuluu? Ihan hyvää. Työprojektit luistaa aivan mahtavasti. Et ei ole koskaan ollut oikeastaan koko mun historian aikana näin paljon keikkaa kuin nyt. Että 2003 perustin Dolls Dancers-yrityksen ja Dollsien kanssa tehtiin keikkaa aika paljon ympäri maailmaa, mutta ei ole näin paljon ollut keikkaa kuin nyt tällä hetkellä. Nythän viikonloppuna oot ollut studiossa ja sulta on tulossa sinkku. Joo. Eli minkälaista materiaalia sieltä on tulossa? Sieltä on tulossa erittäin hyvä materiaali ja ammattitaidolla tehty. Ja 3 biisiähän mulla on tällä hetkellä ollut valmiina, mitä mä oon ympäri Suomea esittänyt. Et ollut Löppiukis, sit ollut Sex-biisi ja Someday, joka tehtiin Jenkeissä, mutta nyt tehdään ihan uutta musiikkia. Ja mä itse muutin niitä sanoja, mutta että nämä henkilöt, jotka sen biisin teki, niin oli kyllä erittäin suostuvaisia siihen, että he muutti niinku, ei kokonaan sanotukset uudelleen, mutta muutti ne sillä tavalla, että siinä ei ollut mitään semmoista millään tavalla halveeraavaa tai pilkkaavaa sävyä. Mä oon ollut niin kuin hirveän jotenkin onnellinen ja positiivisesti yllättynyt, että kuinka ihmiset on niin kuin jaksaa hypettää tätä Johannan Tukiainen, tätä brändiä, tätä ideaa. Että kyllä niin kuin keikat on ihan loppuun myyty ja ravintolat ei niin kuin, ravintolat edes mahu kaikki ihmiset, jotka haluaisi tulla. Ja mä nyt oon sitten sellainen henkilö, että herätän hirveän suuria tunteita, että ihmiset, jotka vihaa tai rakastaa, mutta kyllä ne on pääsääntöisesti, sanotaan, että ihan 90% niin mennyt, niin kuin yleisö on ollut aivan loistavaa ja hyvin vastaanottavaista ja positiivista. Eli siis sulta ilmestyy se sinkku, niin milloinkas se on mahdollisesti saatavissa? No tuossa 14. päivä kesäkuuta oltiin kaavailtu, että on sinkun ilmestymis- tai julkaisu päivä niin tuolla Vantaalla, mutta nyt katsotaan sitä, että onko se vielä voimassa vai siirretäänkö sitä päivää, mutta niillä main joka tapauksessa niin pääkaupunkiseudulla. Eli kesäkuussa on kuitenkin tulossa se sinkku. Kyllä. Ja montako biisiä siinä on? No siinä tulee olla useampi biisi, että nyt me tehtiin 2 kappaletta, purkitettiin nyt viikonloppuna ja yksi niistä oli tämmönen uusinta versio yhden erään suomalaisen tunnetun bändin biisistä ja sitten tämä toinen oli tehty ihan vartavasten mulle, jos on ihan kokonaan omat sanotukset, jotka niinku liittyy osittain minuun. Et mä en yleensä itse ole tykännyt laulaa itsestäni, et mä tykkään laulaa mielelläni jotain sellaisia aiheita, että mä laulan jostain ulkopuolisista asioista, niinku kesästä tai rakkaudesta tai erotiikasta tai mistä vaan, mutta tää, mä oon ihan tyytyväinen tähän biisiin kyllä, koska mä tosiaan sain muuttaa niitä sanoja ja niin kuin vähän vaikuttaa niin kuin itsekin siihen. Mitenkäs sitten, onko Julia mukana siinä mitenkään? Julia ei ole nyt siinä, näissä 2 biisissä ei ole mukana, mutta et meillä on tulossa todennäköisesti jatkossa niin kuin aina vähintään 1 kappale, mikä me lauletaan mun siskon Julian kanssa yhdessä. Mutta sekään ei ole, sitä ei ole niin kuin lyöty lukkoon. Et nyt on nämä biisit, meillä on purkissa, missä mä laulan vaan yksin, mutta jatkossa niin on mahdollista, että Julia tulee mukaan, mutta sitä mä en osaa vielä ihan tarkalleen sanoa, kun Julia hirveän hyvin viihdy julkisuudessa ja tämä julkisuus on henkisesti hirveän rankkaa, niin täytyy vähän katsoa sitä, että mitä tapahtuu sen suhteen. Mutta mielellään olisi se hienoa, että voitaisiin yhdessä laulaa myös. Mut haluatko vielä pysyä julkisuudessa? No siis ei mulla itse asiassa edes ollut sellaista hirveä tarvetta, että mun on pakko pysyä julkisuudessa. Lehdet ja julkisuus on aika paljon tehnyt mun kanssa sitä, että ne pitämällä on pitänytkin mua siellä julkisuudessa ja sitten se on ollut semmoinen symbioosi, että se on ollut mun työtä, mistä maksetaan palkkaa, niin mulla on vähän vaikea niin kun lähteä sit poiskaan, mutta kyllä niin kun mä aion tiettyihin lehtiin ja tiettyyn mediaan ottaa niin kun kyllä nyt aika tiukan niin kun asenteen ja niin kun pesäeron, että tämmöiset blogin kirjoittelut netissä ja muut, niin niistä sit työstä mä oikeasti nautin ja tykkään ja en mä aio sitä niin kun lopettaa, päinvastoin, että mua on pyydetty nyt kirjoittaa sitä niin paljon vaan kun lähtee, että niin kuin tämän 7 blokkia näin, mutta ei mulla ole mitään semmoista tarkoitusta, että mä nyt tässä näin pysyttelin. Ei mulla nyt se julkisuus enää silleen, jossain vaiheessa nyt oli kiinnostavaa, kiehtovaa, mutta mua kiinnostaa enemmän vaan niin kuin se esiintyminen, itsensä toteuttaminen
just niin kuin nämä laulukeikatkin, musta on makea päästä näkemään ympäri Suomea eri paikkoja ja esiintyä lavalla yleisö edessä. Et enemmän se on se mun juttu, että mä saan toteuttaa itteen ja esiintyä, kuin se, että mun on pakko olla jossain niin kuin julkisuudessa. Vaikea uskoa ehkä musta, mutta kyllä tämä ihan näin menee. Hyvää kesää Metropolilehden lukijat. Tervetuloa seuraamaan keikkojani.